Miten menee? Tekemisen meininki. Should we start like from there? Okay, I'll start. I'm Lena. I do the graphics. I am a VJ and a baby DJ, so I just started doing DJ stuff. Mun nimi on Kaarina ja mä videokuvaan ja teen visuja. Mä oon Vilma ja mä oon DJ:nä ja sit sen lisäksi teen dekoja meidän kollektiiville. Ja sitten meidän kollektiiviin kuuluu vielä 2 tyyppiä, Katri ja Anniina. Anniina on meidän DJ ja Katri tekee dekoja. Me taidettiin olla Liinan kanssa mun luona, mietittiin klubeja, mitä Oulussa on ja sitä, mitä me niinku itse haluttaisiin. Siinä vaan tuli semmoinen hetki, kun oltiin, että miksi me ei aleta yhdessä tekemään juttuja. We didn't want to have to wait to get invited to something, to do visuals or to play. So we got together and that's just where it started. Jos me mietitään, että miten me lähdetään tekemään tapahtumia, niin yleensä me ollaan silleen, että hei, järkätään bileet. Ja sitten me tavataan ja sitten me ollaan silleen, mikähän tämä niinku teema tässä niinku olisi. Että me käydään kyllä läpi hyvin nopeasti siinä ideointiprosessissa jo vähän niinku kaikki osa-alueet. Mitä dekot voisi olla, mitä visuut voisi olla, mitä ehkä musa. Musta tuntuu, että ja nimi niin, ja värit. Musta on hauskaa, että me kaikki ideoidaan niinku yhdessä. Me ollaan saatu käydä kuvaa yhdessä. Sitten me 2 lähdetään tekemään omia visuja niistä. Sitten noi lähtee hakemaan niinku musiikillista, että mitä se voisi olla. Ja sitten niinku dekoi. Ja sitten me tuodaan ne yhteen ja ollaan silleen, hei, nämä toimii niinku yhdessäkin. Joo, se on nyt riitettävä tää vähän elävä vihreä valo. Working together makes it really easy to work because we can each focus on that one thing that we care about. And then when we come back together, all the pieces are like to the maximum. Musta niin yhdessä tekemisessä saa tosi paljon tukea ja myös inspiraatio. Se on jotenkin helpompaa tuoda ihmisten nähtäville semmoinen asia, minkä on tehnyt ryhmässä, kuin minkä olisi tehnyt yksin. Me ollaan siis täällä Reformilla. Tää on tämmönen purkutaidenäyttely. Tää rakennus on siis vanha koulu ja tätä ollaan purkamassa syksyllä. Niin nyt kesän ajan tää on sitten tämmöisen näyttelykäytössä. Täällä on monta huonetta ja todella monta taiteilijaa, jotka on tänne tehnyt erilaisia huoneita. Ja me ollaan tässä Liinan kanssa nyt sitten tämä huone tehty. Most of everything in here was sourced from the building itself, from little nooks and crannies and rooms. And in here we've taken some stuff apart and reused them and lots of reusing. Meillä on ollut aina se vapaus soittaa sellaista musiikkia, kun me halutaan, ja pääosin kuitenkin elektronista musiikkia, mutta sekään ei ole mikään tiukka rajailus. Alun perin se oli ehkä semmoinen tietty ehkä synkkyys, mikä siinä musiikissa monesti oli, mutta sekään ei ole mikään semmoinen niin kuin pysyvä asia. Vaikka voi soittaa teknoa, niin mun mielestä aina se, että mitä te soitatte, niin tuntuu tosi rauhalliselta. Et ehkä meillä ei ole niin semmoisia rajoja siihen, koska varmaan missä tahansa me voidaan mennä vähän mihin tahansa suuntaan. The music, just like everything else, is a reflection of the person who's doing the thing. So, well, the DJs in Kultish and the DJs that come to play at our events have free hands to play what they want. And then, of course, we have pretty strong themes at every event. And I think that kind of drives the music as well. Niin, että paljon meidän tapahtumissa kuulee teknoa, mutta kyllä se voi kuulla paljon muutakin. Sitä ei aina ihan tiedä, millä sitä altistuu, kun sinne tulee. Yep, you never know.
tänne saa meidän bileisiin, niin saa tulla tanssimaan tai saa tulla vaan olemaan, eikä ole pakko olla vaikka sosiaalinen. Et sillä tavalla kaikenlainen oleminen on sallittua ja hyväksyttävää. I think that's the most important thing. The same way we want to be ourselves and authentic in what we do, we want the people who come to our events to feel free to do the same. Jep. Voi tulla myös vaikka murjottaa. Oikeesti. Saa murjottaa yksin nurkassa ja kuunnella musiikkia. Se on tosi jees. I think that's been the kind of the seed that was planted was like doing our own thing our own way. And I hope that that is what gets across to people, that we're just doing what we feel like doing the way that we feel like doing it. Hyvin tasa-arvoa halutaan edistää ja silleen queer-positiivinen. Ollaan toivottu, että voidaan luoda tiloja ihmisille olla sellaisia niin kuin on. I think that the core of all of this is creative work and creative expression in the way that we want to do it in our own way and not for anybody else, but for ourselves. Ja just se, että queer-ihmisinä tehdä turvallisempia klubeja, turvallisempia tiloja muille queer-ihmisille. Kyllä mä oon niinku eniten kiitollinen tästä porukasta ja että saat tehdä tämmöistä. On tää ollut jotenkin tosi tärkeet niinku munkin semmoisen niinku luova identiteetin kehittymisen kannalta. Toivottavasti ihmiset tietää, että me tehdään tätä siksi, koska me halutaan ja rakastetaan tätä, mitä me tehdään. Että ei tässä sen kummempaa ole, että we're just doing what we like to do. Katri on joskus haastattelussa sanonut, että se mitä kultish on nyt, on se mitä me ollaan just nyt. Then we were like, yeah, let's throw a party. And then we threw a party, and then the next party we only had 100 euros. But luckily we saved all the bottles money. Like, you know, we collected all the bottle money and we exchanged and we got another 160 euros from that. Yeah. So with that, 260 euros we threw the second party. Oh my god! I feel like all of us are quite aware that we have good taste in music. Yeah, I would say so. Klaffi. So my name's Modu. I am one of the founding members of Betonimylly and these days also the CEO. I'm a DJ, a producer, event producer, an intellectual. Joking, sorry. My name's Bam. I started out as a hired artist last year. I was going to move here. We had a little discussion and became part of the team. Essentially a DJ that just would like to keep playing. I'm Sara. I'm a DJ and I've kind of been in the back doing all kinds of event planning, doing a bit of social media. My name is Ketjona Sahitai. I do administrative stuff about the company. When it comes to doing an event, we are all any profession you can name. I'm Eetu, DJ, ICE. I've been doing all the poster designs and like when it's time to organize an event, I'm usually the one who drives the van and carries the stuff with somebody. Then we have Puska, Alakyykky. He's a vinyl connoisseur to say the least. Honestly, it started like this. There was like a free like rave under a bridge. I had my stick with me like any good DJ. I was so excited to play and then my stick was formatted wrong and I had to like awkwardly like get off the stage and I had a breakdown. I was like crying and shit. The other people who would later become part of Betonimylly, they were like, it's okay man, like we can put on an event next week. Started out as a support group. yeah, literally. And that's what we did. Next weekend we had our first rave on the old Kenneli place. We didn't have a fucking clue what we were doing.
Yeah, we started off 2 summers ago, so in June 2021. There wasn't too much going on the Tampere rave scene at that point, maybe. Corona kind of completely killed it, so it was kind of like, I guess, a clean slate to start something. That's how it started. Then we were thinking of a name, something that would encapsulate, like I was into jungle and drum and bass and stuff, and then we had people doing house, we had this guy doing ambient psy, trance. So we were like, what would be like a mixer, you know, concrete mixer. That's how the name came through, I think. Getty was the one who had the idea for that one. Humble beginnings. We have been setting up a full-on festival at Muoviteras in Tampere. We have reached that point that we want to do something different, something more challenging. There was also this idea to get many people together on the same stages and on the same night. People we worked together earlier on and people that know each other. Try to like give people an experience that they can have a chance to have many different sets from different DJs. Yeah, we had 36 DJs and 4 VJs, so visual artists. It's nice to try to bring something new for the people. We're like, hey, we could actually bring everyone together, you know? Yeah. So this was the perfect opportunity for us. Näistä tulee havittu hyvät ekat weekendille, sitten on kunnon meininki. Tää on niinku silleen, mitä kaikki nyt oottaa. Kaikki tulee tänne silleen, kaikki kuulit ja niinku silleen, että kaikki, jotka tajuaa asiasta ja ne tulee sit tossa näin This one for the hits. I would say like openness and internationality and inclusiveness would maybe be the 3 values that I would name. To be honest, it's not a thing that we've been like, oh, this is our value, this is what we're gonna do. It's been a struggle just to get stuff going. Yeah. Get music out there, get people coming, and then like afterwards, like, okay. Yeah, I think the values kind of come from the types of people involved and what their values are essentially and how do they want to do things and what sort of people we involve and which groups do we market our stuff. I think that's where the values kind of come into play. On top of obviously like organizing, making sure we have like safer space principles and stuff like that, of course. So good luck. Yep, I need it. Thank you. It's for the culture. Yep, you gotta do it. The good work. It's not even... There is a lot of people who come to these parties not because they like, oh, I love techno or I love jungle. You like the atmosphere, you like dancing, you like that you can come and not have people like touching you or stuff like that. Like you can be kind of free. So I think you can enjoy the rave scene and enjoy like the culture without necessarily like loving the music. It's very important that the more people know about this music, the more accessible it becomes to other people and the more people get to know about it and then get the feeling of going out. It's a together sense, like a sense of togetherness with anyone who is around you in the umbrella of music. I think it's also important to not just play for yourself, but to also play for those people who might be coming to events for their second time or their first time. And I think the music we play has a certain level of history and culture behind it, so it's not just like the current fads, so to speak, but it's based on like sound system culture and the roots of like techno and jungle and house. So I think the history from curating the lineups and stuff like that, from our view, we all love that part about the scene and that part about the music as well. Rave culture also represents a lot of urban culture and a lot of like struggles that comes living in an urban culture. And because the population of the country is quite scattered, you don't have like hubs of people in one spot. That's a specialty of it for me, because people do it because they really, really love it. They really, really enjoy it, not because it's the trend. I think a lot of people in mainland Europe are potentially quite frazzled and surprised about the fact that, for example, in Finland or Estonia has the artists and has the scene. We kind of took a first step when we booked our headliners for this festival, Sepia and Abby, A for Alpha. Even though like Finland is like continuously getting more international, it's still very Finnish, and it's nice to have a place where people from different countries come together. The important thing about working with international people is they bring
bring their own knowledge about the scene and the life that comes with them from the place that they are from. That's for sure one reason why we've had maybe like a little bit different vibe to our events, because there is the people from UK and like other countries, and they've seen how it goes in there and they can bring the ideas to this platform. So it's definitely a blessing to have like people from different countries working with us. A for Alpha right now, she's just like, Finland tomorrow, what the fuck? I'm gonna repost this. It does really help us live up to the Cement Mixer name. I'll go to see my other team members play. 9 times out of 10, I'm like, I've never heard this song before, which is really nice because they're people I'm around quite often, and it's like, oh, I didn't realize you had these in your locker and you didn't tell me. Something that would be like an inadvertent legacy would be if we can drum up enough hype, excitement, enough people coming to gigs, someone with a business mind and more money than us will see that there is like an opportunity there for a space. Boom, we'll turn this space into a designated electronic club or something. Even if it wasn't like, we didn't get credit, but like just even a fraction, that'd be enough legacy for me, to be honest. It's a bit difficult for a scene to kind of grow if people are constantly almost fighting for spots to throw a party. I think some like stability and support from governing bodies and the government itself, I think would go a long way. That would be like a nice thing to leave to the younger generation, that if you have an idea, just execute it. It's not impossible, and it will like bring a lot of good back to the community, I think. I think just like the way we do things, for that to like maybe show people a little bit that it just takes throwing yourself at it and not being too scared. Like we didn't know what the fuck we were doing when we started, that's for sure, and we still don't. So like, you know, encouraging people and young people as well. We have for sure like some plans, and we would like to bring some people to play from other countries. It would be nice to bring some names that have done a lot for the music globally. It would be a good feeling to be able to do that. Let's see how it holds. We'll see. But going big is not the like main goal. No way. The main goal is just to like improve the stuff and go forward and challenge ourselves and like throw good parties. Fat, angry-looking PAs, good fucking vibes, you know. Yeah, that's about it, I guess. Aina vaan petoa päällä. Mun nimi on Ronja. Mä oon Barbitalo-kollektiivissa DJ:nä, tapahtumatuottajana, kuvaajana, somettajana. Mä tein kaikkea, mitä siihen koko kollektiivin toimintaan liittyy. Minä olen Athie Mamer ja teen täysin samoja juttuja kuin Ronja Barbitalossa. Mun nimi on Jossu. Mä teen täysin samoja asioita, että me jaetaan kyllä kaikki vastuu keskenään. Barbitalo on perustettu 2022 ja meidän nimi on tullut siitä, että me ollaan vaan sen olosia niin kuin me oltaisiin yksi Barbitalo. Niin meidän yksi ystävä niin kuin heitti sen meille, että te ootte kyllä yhdenlainen Barbitalo koko porukka. Sitten se alkoi vaan koko ajan tuntumaan enemmän semmoiselta, että no ehkä me niin kuin sitten ollaan Barbitalo. Ja siitä se sitten vaan niin kuin jäi. Vitun bangeri mun mielestä. Vitun bangeri ja teknoa soittaa. Okay. Se voisi laittaa sinne listaan kanssa. Barbitalo perustettiin sen takia, koska me haluttiin järjestää omat bileet, missä me päästään toteuttamaan niitä semmoisia omia haaveita. Siitä se vähän niin kuin lähti, että aluksi ei ollut edes tarkoitus perustaa mitään kollektiivia. Ensin vaan oltiin, että nyt järjestetään yhdet ekat bileet ja katsotaan mitä siitä sitten tulee. Yleensä me aletaan kyllä niinku suunnittelemaan bileitä aika hyvissä ajoin, kun Ati on Helsingissä ja me ollaan Ronjan kanssa vielä toistaiseksi tuolla Oulussa, niin missä kaupungissa just halutaan järjestää. Se niinku lähtee ihan siitä, että pidetään joku palsu, puhutaan siitä, että mitä niinku haluttaisiin seuraavaksi tehdä. Sitten pitää etsiä paikka ja miettiä, ketä siellä soittaa. Otetaan yhteyttä graafikoon, sähköpostin kautta, pidetään palavereja niin usein kuin vaan pystytään. Sitten riippuu missä paikassa järjestetään, niin meneekö tämmöiset yhteydenotot silleen tosi jotain virallisia reittejä kautta vai onko ne vaikka meidän jotain tuttuja. Sitten siinä saadaan niinku palaverata ja miettiä, että mikä on niinku hyvä.
Ainakin toistaiseksi vielä reivikulttuuri on semmoinen aika miesvaltainen ala, niin mun mielestä semmoinen myös, että meillä on tämmöinen mimmiporukka tästä, niin sekin on semmoinen iso ja hieno juttu. Vaikka me soitetaan niinku jytää, niin meillä on se meidän Barbie-soundi. Et se on vähän semmoinen ehkä pehmeämpi ja melodisempi ja söpömpi ja jotenkin silleen smoothimpi. Ja kyllä meitä kaikkia ehdottomasti yhdistää se, että me halutaan tanssia ja me halutaan bailaa niin, että se menee sinne kehoon se musiikki. Siinä on joku semmoinen mystinen juttu, kun sä meet hämyiseen mestaan ja joku basso vaan kuuluu siellä niinku tasatahtiin silleen, kutsuu sua jonnekin niinku tum. No siinä on joku semmoinen ihana fiilis ja ihana olo, että nyt mä menen jonnekin tonne toiseen maailmaan. Mä tunnen mun kehossa musiikin tosi selkeästi, niin se dopamiini ja se euforia on niin valtava, että reiveissä käyminen on niinku elämän suola. Semmoinen niinku öyhötys ja kuvaaminen ja semmoinen kulttuuri siellä reiveissä jotenkin ahdistaa mua. Mä en niinku itse henkilökohtaisesti pidä siitä. Jos sä oot menossa reiveihin tai vaikka klubille ees, niin silleen me kuuntelee sinne sitä musaa ja tanssimaan ja bilettää sun kavereitten kanssa, että ei kuvata siellä tanssilattialla niinku mitään TikTokia. Sori junnut, ne ei. Mut siis silleen unohtakaa se puhelin. Mun mielestä tarkoitus on se, että sä fiilistelet siellä ja kuuntelet musaa ja niinku nautit olosta ja tanssit silleen vapaasti. Mun mielestä Suomessa rave-kulttuuri voi aika tosi hyvin, että täällä on just tosi paljon kollektiivia, tosi paljon bileitä. Bileitä on pohjoisessa, keskellä Suomea ja on Etelä-Suomessa, niin se kertoo mun mielestä siitä, että todellakin sitä kulttuuria on ja sitä ihmiset haluaa. No niin. So get ready with us. Se, että me ollaan Oulussa ja Helsingissä, on tietenkin mahdollistanut sitä, että me voidaan järkätä matalemmalla kynnyksellä bileitä molemmissa kaupungeissa, mutta myös sitten meidän työn tekemisen kannalta se luo tietenkin vähän enemmän haastetta. Tällä hetkellä just kun ollaan eri kaupungeissa, niin se palaverien järjestäminen ei aina ole maailman helpointa, mutta sitten kun me ollaan myös ystäviä, niin sitten me löydetään kyllä aina se aika sille puhelulle. Koko perhettä. Kaikista parasta olisi se, että me päästäisiin niinku viettää aikaa niin kuin me siellä Oulussa vietettiin. Se oli silloin just meidän kollektiiville ihan sika tärkeä. On niinku tarvinnut sitä, että vietetään paljon aikaa yhdessä ja käyty bileissä ja tultu läheisiksi. Musta tuntuu, että me koko ajan tehdään tavallaan sitä työtä. Ihan vaan se hengaaminen. Ihan sama mistä puhutaan, niin sit silleen siitä voi tulla joku idea ja sit sitä aletaan jotenkin miettimään tai kehittämään. Me kyllä tykätään haaveilla paljon ja ideoida paljon kaikkia kivoja ja välillä vähän uskomattomiakin juttuja. Joo, meillä on silleen jalat maassa, mutta päät pilvissä, että se on ehdottomasti meidän niinku juttu. Aina kun me ollaan yhdessä, niin silloin tapahtuu hyviä juttuja. Niin kuin reivikulttuuri on antanut mulle myös semmoista just itsevarmuutta. Mä oon löytänyt paljon uusia ystäviä, mä oon löytänyt oman intohimon ja semmoisen elämän tyylin ja ylipäänsä kaikki museokulttuuri, niin se merkitsee mulle kaikista eniten koko maailmassa. Mä oon tanssinut mun koko elämäni, niin musta on ollut ihanaa löytää sille tanssille uusi paikka. Et sieltä on niinku saanut ihan sika paljon innostusta. Musta on tullut avoimempi ihminen ja ystävällisempi ja kivempi tyyppi, en mä tiedä. Se on avartunut mun niin kuin maailmaa, niin musta tuntuu, että se on tehnyt musta silleen vähän paremman tyypin kanssa. Unelmointi on vähän niin kuin mitä me tehdään koko ajan, mutta ihan ylipäänsä mitä Barbie-talolta voi odottaa, niin juttuja on tulossa ja me vaan halutaan niin kuin enemmän koko ajan ja me rakastetaan tätä, niin Barbie-talosta varmasti niin kuin kuullaan vielä myöhemmin. Ja sit kun tää meidän juttu on niin kuin lähtenyt siitä, että me vaan niin kuin halutaan soittaa musaa ja kuunnella musaa, niin vaikka meitä ei kukaan tulisi kuuntelemaan, niin me silti halutaan tehdä sitä, niin se tuntuu kyllä kivalta.